Oppitunti 1. Sekoituspaaistokeittäminen. Sekoitetut perunat on helppo valmistaa. Varmista vain, että kypsennät vihannekset korkealla Se on lämmöllä. hieno vinkki. Ruoanlaitto korkealla lämmöllä auttaa säilyttämään niiden rapeuden ja eloisat värit. Nimenomaan. Kyse on siitä nopeasta keittomenetelmästä, joka pitää ravinteet ehjinä. Rakastan, kuinka monipuolisia sekoitetut perunat voivat olla. Voit käyttää melkein mitä tahansa kasviksia, joita sinulla on käsillä. Kyllä, ja ne sopivat erinomaisesti erilaisten kastikkeiden ja makujen kokeiluun. Olen samaa mieltä. Se on nopea ja terveellinen tapa nauttia erilaisia ainesosia yhdessä ruokalajissa. Varmasti. Suunnitellaan pian sekoitusilta ja kokeillaan uusia yhdistelmiä. Olen mukana. On hauskaa luoda jotain herkullista yhdessä. Ehdottomasti. En malta odottaa, mitä maukkaita luomuksia keksimme. Oppitunti 2. Ruokaostokset. Hei, oletko jo tehnyt ruokaostoksesi? Kyllä, palasin juuri supermarketista, ja se oli melkoinen seikkailu. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä päädyit hakemaan? Sain joukon tuoreita hedelmiä ja vihanneksia sekä välipaloja viikolle. Hienoa. Tuoreet tuotteet ovat aina paras valinta. Se tekee aterioista niin paljon terveellisempiä. Nimenomaan. Tunnen itseni aina energisemmäksi, kun syön tuoreita raaka-aineita. Oletko törmännyt haasteisiin shoppailun aikana? Vähän. Kauppa oli täynnä, mutta onnistuin löytämään kaiken tarvitsemani. Voin kuvitella. Viikonloppuisin on aina vähän kaoottista. Oppitunti 3. Lentoongelmat. Olen todella pahoillani kuullessani matkatavaroiden ongelmista lennon aikana. Kiitos. Se oli turhauttavaa, mutta pärjään. Voitko antaa minulle vinkkejä seuraavalle keöalle? Ehdottomasti. Pidä aina vaihtovaatteet ja välttämättömyystarvikkeet käsimatkatavarassasi. Hieno idea. Teen sen ehdottomasti välttääkseni haittoja. Muista myös merkitä matkatavarasi selkeästi, jotta ne voidaan tunnistaa helposti. En ollut ajatellut sitä. Lisään erottuvan tunnisteen seuraavalla kerralla. Se todella auttaa, etenkin vilkkailla lentokentillä, joissa laukut voivat sekoittua. Minä muistan sen. Kiitos neuvoista. Se tekee matkustamisesta vähemmän stressaavaa. Milloin vain. Toivon, että seuraava lentosi sujuu ongelmitta ilman matkatavaroita. Oppitunti 4. Uhanalaisten lajien suojelu. On olemassa useita organisaatioita, jotka pyrkivät suojelemaan uhanalaisia lajeja, mikä on ratkaisevan tärkeää biologisen monimuotoisuuden kannalta. Ehdottomasti. Heidän ponnisteluillaan on olennainen rooli ekologisen tasapainon ylläpitämisessä. Olen samaa mieltä. On innostavaa nähdä, kuinka omistautuneita ihmiset ovat villieläinten ja niiden elinympäristöjen säilyttämiseen. Kyllä, ja uusien puiden istuttaminen on yksinkertainen mutta tehokas tapa tukea näitä aloitteita. Nimenomaan. Puut tarjoavat suojaa, ruokaa monille lajeille ja auttavat niitä menestymään. On hämmästyttävää, kuinka toisiinsa kaikki on luonnossa, eikö olekin? Ehdottomasti. Jokainen toiminta on tärkeää ja tukemalla näitä organisaatioita voimme vaikuttaa. Olen iloinen voidessani olla osa yhteisöä, joka välittää ympäristöstä. Yhdessä voimme lisätä tietoisuutta ja edistää näitä tärkeitä syitä. Oppitunti 5. Talvielämä. Talvi maassa voi olla varsin haastava, varsinkin vuonna 1862, kun resurssit olivat rajalliset. Kuulostaa kovalta. Millaista elämä maalla oli silloin? No, monet ihmiset luottivat maanviljelyyn ja metsästykseen, mutta ankarat talvet vaikeuttivat selviytymistä.
Voin kuvitella. Kylmä sää on varmasti tehnyt matkustamisesta ja resurssien keräämisestä melko haastavaa. Nimenomaan. Perheiden piti olla kekseliäitä selviytyäkseen talvikuukausista. Ihailen heidän joustavuuttaan ja kykyään sopeutua niin ankariin olosuhteisiin. Kyllä, se todella korostaa näiden yhteisöjen vahvuutta aikoinaan. On kiehtovaa oppia siitä, kuinka he onnistuivat menestymään vaikeuksista huolimatta. Olen samaa mieltä. Heidän tarinansa ovat osoitus ihmisen sitkeydestä ja kekseliäisyydestä. Oppitunti 6. Tuottavuusvinkit. Minulla on vinkkejä tuottavuuden ylläpitämiseen, kuten lyhyiden päiväunien ottaminen ja raitista ilmaa meneminen ulos. Kuulostaa hyödylliseltä. Tunnen itseni usein hitaaksi päivällä, joten nopeat päiväunet saattavat tehdä tempun. Kyllä, jopa 20 minuutin päiväunet voivat ladata energiaasi ja parantaa keskittymistä. Kokeilen sitä ehdottomasti. Olen huomannut, että ulkona astuminen voi myös kohottaa mielialaani. Ehdottomasti. Pieni raikas ilma ja auringonvalo voivat tehdä ihmeitä henkisen selkeyden kannalta. Se on järkevää. Luonnolla on tapa elvyttää henkemme ja luovuutemme. Nimenomaan. Pienten taukojen sisällyttäminen rutiiniin voi parantaa yleistä tuottavuutta. Rakastan tuota ideaa. Kyse on tasapainon löytämisestä ja itsestämme huolehtimisesta. Varmasti. Sitoudumme kokeilemaan näitä vinkkejä ja katsotaan, miten ne toimivat meille. Oppitunti 7. Rajamatka. Elämä talvella voi olla aivan erilaista. Matkustaminen on usein olematonta ankarissa olosuhteissa. Kuulostaa haastavalta. Kuinka ihmiset onnistuivat kiertämään niin kylmällä säällä? No, matkustaminen oli vaikeaa ja monet pysyivät lähellä kotia lumen ja jään takia. Ymmärrän miksi. Raja oli kova, etenkin rajallisilla resursseilla talvella. Nimenomaan. Ihmisten oli luotettava voimakkaasti yhteisöihinsä ja siihen, mitä heillä oli käsillä. Se todella korostaa omavaraisuuden merkitystä noina aikoina. Kyllä heidän piti olla hyvin strategisia resursseensa ja suunnittelunsa suhteen. Ihailen heidän kykyään kestää tällaisia vaikeuksia ja silti tukea toisiaan. Se on todella inspiroivaa. Heidän tarinansa opettavat meille paljon joustavuudesta ja yhteisöllisyydestä. Oppitunti 8. Hallintatoiminnot. Johtamistoiminto tukee suunnittelua yrityksen henkilökohtaisten tarpeiden tyydyttämiseksi. Mielenkiintoista. Se on välttämätöntä sen varmistamiseksi, että työntekijät tuntevat olevansa arvostettuja ja motivoituneita. Ehdottomasti. Kun johto keskittyy henkilökohtaisiin tarpeisiin, se lisää yleistä moraalia ja tuottavuutta. Olen täysin samaa mieltä. Tyytyväisillä työntekijöillä on taipumus toimia paremmin ja vaikuttaa positiivisesti työpaikalle. Nimenomaan. On tärkeää, että organisaatiot panostavat työntekijöidensä kehitykseen ja hyvinvointiin. Rakastan tätä lähestymistapaa. Se luo kannustavan ympäristön, joka edistää kasvua ja yhteistyötä. Kyllä, ja se auttaa rakentamaan vahvan tiimin, joka pystyy selvitymään haasteista tehokkaasti. Olen innoissani nähdessäni, kuinka näitä periaatteita voidaan soveltaa reaalimaailman skenaarioissa. Tutkitaan lisää tehokkaita johtamistrategioita, jotka edistävät työntekijöiden tyytyväisyyttä. Oppitunti 9. Päivittäistavarakauppa. Hei, minun on haettava päivittäistavaroita. Haluatko tulla mukaan? Toki, haluaisin liittyä sinuun. On aina hauskempaa tehdä ostoksia jonkun kanssa. Hienoa. Lisäksi voisin käyttää toista mielipidettä joistakin tuotteista, joita aion ostaa.
Ehdottomasti. Autan mielelläni valitsemaan parhaat vaihtoehdot. Täydellinen. Tehdään luettelo varmistaaksemme, ettemme unohda mitään tärkeää. Se on fiksu idea. Se tekee ostosmatkastamme tehokkaamman. Kyllä, ja voimme myös tutkia uusia reseptejä, kun olemme siinä. Rakastan sitä. Uusien reseptien kokeileminen tekee ruokaostoksista paljon jännittävämpiä. Aloitetaan luettelostamme ja lähdetään ulos. Oppitunti 10. Yhteisongelmat. Anna minun tarkistaa yhteys ja yrittää käynnistää se uudelleen. Joskus se auttaa. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Toivon, että voimme korjata sen nopeasti. Kyllä, en haluaisi jättää väliin tärkeitä puheluitamme tai kokouksiamme teknisten ongelmien vuoksi. Nimenomaan. Vakaa yhteys on välttämätön tuottavuuden ja yhteyden ylläpitämiseksi. Katsotaanpa ratkaiseeko uudelleenkäynnistys ongelman. Se tekee usein ihmeitä. Olen samaa mieltä. Teknologia voi olla hienoa, mutta yleensä nopea nollaus tekee tempun. Sormet ristissä. Jos se ei toimi, meidän on ehkä tarkistettava asetukset. Ehdottomasti. Olen täällä auttamassa lisäongelmien vianmäärityksessä tarvittaessa. Kiitos. Tehdään yhdessä töitä saadaksemme kaikki takaisin raiteilleen. Oppitunti 11. Puutarhaviljely ja sankarit. Siellä on puutarhatalouden koulu, jossa on suuria puutarhoja, mikä on kiehtovaa nähdä. Kuulostaa ihanalta. Rakastan sitä, kuinka kasvit voivat tuoda kauneutta ja elämää mihin tahansa tilaan. Ehdottomasti. Se on loistava tapa opettaa opiskelijoille kestävyyttä ja luontoa. Olen samaa mieltä. Genston Heights on puisto, joka muistuttaa yhtä Kanadan sankareista, mikä lisää historiallista merkitystä. Kyllä, on hämmästyttävää, kuinka luonto ja historia voivat tulla yhteen niin merkityksellisillä tavoilla. Rakastan sitä. On tärkeää, että ihmiset ovat yhteydessä sekä ympäristöön että historiaansa. Nimenomaan. Tällaiset puistot voivat kouluttaa kävijöitä tärkeistä tapahtumista ja tarjota samalla kauniin tilan nauttia. Olen innoissani saadessani oppia lisää siellä muistetuista sankareista ja heidän panoksistaan. Suunnitellaan vierailu tutustumaan puutarhoihin ja nauttimaan historiasta. Oppitunti 12. Suihkut ja pukuhuoneet. Kyllä, vieraille on tarjolla suihkut ja pukuhuoneet, mikä on todella kätevää. Hienoa kuulla. Näiden tilojen ansiosta on paljon helpompaa virkistäytyä harjoituksen jälkeen. Ehdottomasti. On kiva saada se vaihtoehto, varsinkin jos olet liikkeellä. Olen täysin samaa mieltä. Arvostan aina paikkaa, jossa voin muuttua ja tuntea oloni mukavaksi. Lisäksi se kannustaa enemmän ihmisiä käyttämään kuntosalia, kun he tietävät voivansa siivota jälkikäteen. Nimenomaan. Se luo vieraanvaraisen ilmapiirin kaikille heidän kuntotasostaan riippumatta. Mielestäni on välttämätöntä, että kaikki kuntokeskukset tarjoavat nämä mukavuudet kokemuksen parantamiseksi. Ehdottomasti. Odotan innolla näiden suihkujen käyttöä istuntojemme jälkeen. Minäkin. Otetaan kaikki irti kuntosalista ja nautitaan niistä tiloista. Oppitunti 13. Tuottavuusongelmat. En ole vielä varma parhaasta tavasta lähestyä tehtäviäni. Olen huolissani tuottavuuden ylläpitämisestä. Se on pätevä huolenaihe. On niin tärkeää löytää tasapaino, joka pitää sinut keskittyneenä tuntematta ylikuormitusta. Nimenomaan. Haluan varmistaa, että pysyn tehokkaana enkä menetä motivaatiota matkan varrella. Ymmärrän täysin. Ehkä pienten, saavutettavissa olevien tavoitteiden asettaminen voi auttaa pitämään sinut tiellä.
Hieno ehdotus. Tehtävien jakaminen hallittaviksi paloiksi saa ne tuntumaan vähemmän pelottavilta. Kyllä, ja sen avulla voit juhlia edistymistäsi, mikä voi olla todella motivoivaa. Rakastan tuota ideaa. Saavutusten seuraaminen voi auttaa minua pysymään positiivisena ja keskittyneenä. Ehdottomasti. Kyse on siitä, mikä sopii sinulle parhaiten, ja sopeutuminen tarpeen mukaan. Kiitos tuestasi. Olen innoissani voidessani toteuttaa näitä strategioita eteenpäin. Oppitunti 14. Varausohje. Se toimii. Voitko varata sen minulle? Tietysti. Täytän varauksen heti ja varmistan, että kaikki on kunnossa. Kiitos. Arvostan todella apuasi tässä. Se tekee suunnittelusta niin paljon helpompaa. Se ei ole ollenkaan ongelma. Autan mielelläni matkan järjestämisessä. Odotan innolla tätä seikkailua ja kaiken varaaminen vie mieltäni kuorman. Olen iloinen kuullessani sen. Lähetän sinulle kaikki vahvistustiedot, kun se on tehty. Täydellinen. Pidän sähköpostia silmällä noiden päivitysten varalta. Kyllä, ja jos haluat minun sisällytettävän jotain erityistä, kerro minulle. Minä teen. Kiitos vielä kerran, että huolehdit tästä. Se merkitsee minulle paljon. Oppitunti 15. Henkilökohtainen kosketus ruoanlaitossa. Rakastan tätä ajatusta. Se tekee keittokirjasta henkilökohtaisemman ja erikoisemman. Nimenomaan. Suosikkireseptimme sisällyttäminen luo ainutlaatuisen kokoelman, joka heijastaa makuamme. Kyllä, ja tarinoiden jakaminen siitä, miksi jokainen ruokalaji on merkittävä, tekee siitä vieläkin mielekkäämmän. Olen täysin samaa mieltä. Se lisää henkilökohtaisen kosketuksen, joka saa keittokirjan tuntumaan perheen aarteelta. Varmasti. Voin jo kuvitella muistot, joita luomme, kun keitämme näitä reseptejä yhdessä. Siitä olen innoissani. Se on hieno tapa juhlia yhteistä aikaa keittiössä. Ehdottomasti. Aloitetaan suosikkireseptien kerääminen ja katsotaan, mitä voimme koota. Olen valmis. Tästä tulee hauska projekti, josta voimme nauttia tulevina vuosina. En malta odottaa, miten kaikki käy. Tämä on arvokas lisä kulinaariselle matkallemme. Oppitunti 16. Tietoinen päätöksenteko. Aivan, on tärkeää olla tietoinen tekojemme mahdollisista seurauksista. Ehdottomasti. Tulosten huomioon ottaminen voi auttaa meitä tekemään viisaampia päätöksiä pitkällä aikavälillä. Nimenomaan. On helppo toimia impulsiivisesti ajattelematta, miten se voi vaikuttaa muihin. Kyllä, hetken pohdinta voi estää väärinkäsityksiä ja konflikteja. Olen täysin samaa mieltä. Kyse on huomaavaisemman lähestymistavan luomisesta vuorovaikutukseemme. Rakastan, kuinka tietoisuus voi johtaa parempiin suhteisiin ja viestintään. Varmasti. Kun tarkastelemme valintojemme vaikutusta, edistämme positiivisempaa ympäristöä. Minua innostaa harjoittaa tätä mindfulnessia jokapäiväisessä elämässäni. Se on niin arvokas taito. Pidetään toisiamme vastuullisina ollaksemme tietoisempia päätöksissämme eteenpäin. Oppitunti 17. Lääketieteen lähetyssaarnaaja. Livingston aikoi tulla lääketieteelliseksi lähetyssaarnaajaksi. Tämä tarkoittaa, että hän olisi lääkäri sekä saarnaaja ja opettaja. Se on ihailtava polku. Lääketieteen yhdistäminen koulutukseen ja uskoon voi luoda voimakkaan vaikutuksen. Nimenomaan. Se osoittaa sitoutumista palvelemaan sekä apua tarvitsevien yksilöiden kehoa että henkeä. Rakastan tuota ideaa. Se korostaa kokonaisvaltaista hoitoa, joka käsittelee fyysistä ja emotionaalista hyvinvointia.
Varmasti. Tällaiset roolit voivat innostaa yhteisöjä ja edistää terveystietoisuutta. On ihanaa miettiä, miten yksi ihminen voi vaikuttaa niin moneen elämään positiivisesti. Kyllä, ja se korostaa myötätunnon merkitystä sekä lääketieteessä että koulutuksessa. Olen samaa mieltä. Muistakaamme myös muiden palvelemisen arvo omassa elämässämme. Ehdottomasti. Se on hieno muistutus antaa myönteistä panosta yhteisöihimme. Oppitunti 18. Muinaiset urheilijat. Vuosisatoja sitten jopa Kreikan antiikin olympialaisten urheilijat käyttivät erilaisia stimulantteja. Se on kiehtovaa. On mielenkiintoista miettiä, miten urheilu on kehittynyt ajan myötä. Nimenomaan. Stimulanttien käyttö korostaa, kuinka pitkälle olemme päässeet terveyden ja oikeudenmukaisuuden ymmärtämisessä urheilussa. Olen samaa mieltä. Nykyään on tiukat määräykset reilun pelin ja urheilijoiden turvallisuuden varmistamiseksi. Kyllä, ja on tärkeää säilyttää kilpailun eheys tuleville sukupolville. Rakastan sitä, että moderni urheilu edistää paitsi fyysisiä kykyjä myös eettisiä normeja. Varmasti. Kyse on kilpailuhenkien juhlimisesta urheilijoita kunnioittaen. Ehdottomasti. Olen iloinen nähdessäni tämän edistyksen. Se kannustaa terveellisempään lähestymistapaan urheiluun. Jatketaan yleisurheilun oikeudenmukaisuutta ja hyvinvointia edistävien käytäntöjen tukemista. Oppitunti 19. Myrskyiset tarinat. Tarinat olivat hyvin pelottavia. Ikkunani ulkopuolella oli myrsky. Voje. Se kuulostaa voimakkaalta. Myrskyt voivat olla melko pelottavia, etenkin yöllä. Nimenomaan. Tuuli alkoi ulvoa ja sade kaatoi kovaa alas. Voin kuvitella. Se luo niin aavemaisen ilmapiirin, jolloin kaikki tuntuu dramaattisemmalta. Joo, se lisää varmasti minkä tahansa lukemasi tai katsomasi tarinan jännitystä. Olen samaa mieltä. Myrskyn ääni voi todella parantaa tunnelmaa ja asettaa kohtauksen. On hämmästyttävää, kuinka luonto voi luoda niin voimakkaita tunteita elementteidensä kautta. Varmasti. Rakastan sitä, kuinka hyvä tarina voi kuljettaa sinut siihen hetkeen, jolloin se tuntuu todelliselta. Ehdottomasti. Jaamme lisää niitä jännittäviä tarinoita seuraavan kerran, kun hengailemme. Oppitunti 20. Kesäpuutarhat. Rakastan nähdä petunioita ja kehäkukkia kesällä. Ne lisäävät puutarhoihin niin eloisia värejä. Ehdottomasti. Ne kirkastavat mitä tahansa ulkotilaa ja tuovat niin paljon iloa. Kyllä, ja jotkut ihmiset istuttavat auringonkukkia, jotka ovat myös upeita ja iloisia. Olen samaa mieltä. Auringonkukilla on ainutlaatuinen kyky kääntyä ja seurata aurinkoa, mikä on kiehtovaa. Nimenomaan. Niiden suuret päät ja kirkkaan keltaiset terälehdet luovat kauniin näkymän missä tahansa puutarhassa. Lisäksi ne sopivat erinomaisesti pölyttäjien, kuten mehiläisten ja perhosten, houkuttelemiseen. Totta. On hienoa, kuinka kukat voivat tukea ekosysteemiä näyttäen samalla kauniilta. Rakastan sitä, kuinka puutarhanhoito voi olla sekä rentouttava harrastus että tapa vaikuttaa positiivisesti luontoon. Varmasti. Suunnitellaan kukkien istuttamista yhdessä tänä kesänä. Siitä tulee hauskaa. Oppitunti 20. Rattijuopumuksen vaarat. On todella hälyttävää, kuinka vaarallista rattijuopumus voi olla. Vuosittain menetetään tuhansia ihmishenkiä sen takia. Tiedän, ja se, että monet ihmiset menettävät autojensa hallinnan heikentyneen arvostelukyvyn vuoksi, on sydäntä särkevää. Tarkalleen ottaen se on ehkäistävissä oleva ongelma,
mutta silti se vaatii edelleen viattomia ihmishenkiä ja tuhoaa perheitä. Ja seuraukset ylittävät vain mukana olevat yksilöt. Kokonaiset yhteisöt tuntevat näiden tragedioiden vaikutuksen. Kyllä, siksi tietoisuuden lisääminen rattijuopumuksen vaaroista on niin tärkeää. Ehdottomasti vastuullisen käyttäytymisen ja vaihtoehtojen edistäminen voi pelastaa lukemattomia ihmishenkiä. Kyse on turvallisuuden ja vastuullisuuden kulttuurin luomisesta teillä. Viime kädessä, meillä kaikilla on rooli sen varmistamisessa, että kaikki pääsevät kotiin turvallisesti joka päivä. Kyllä, yhdessä voimme vaikuttaa ja estää tällaisten järjettömien tragedioiden tapahtumisen. Oppitunti 22. Positiiviset muutokset elämässä. Oletko huomannut positiivisia muutoksia elämässäsi viime aikoina? Kyllä, itse asiassa. Olen nukkunut nyt paljon paremmin ja tunnen itseni energisemmäksi päivällä. Hienoa kuulla. Laadukkaalla unella voi olla niin syvällinen vaikutus yleiseen hyvinvointiimme. Se todella tekee. Olen myös keskittynyt mielenterveyteen, mikä on auttanut valtavasti. Ehdottomasti mielestämme huolehtiminen on yhtä tärkeää kuin kehostamme huolehtiminen. Kyllä, ja olen huomannut, että pienetkin muutokset rutiinissani voivat johtaa suuriin parannuksiin mielialassani. Se on fantastinen oivallus. Usein pienet asiat tekevät suurimman eron. Nimenomaan. Olen innoissani voidessani jatkaa tätä itsensä kehittämisen matkaa ja nähdä, mihin se vie minut. Viime kädessä positiivisten muutosten omaksuminen voi johtaa tyydyttävämpään ja onnellisempaan elämään. Oppitunti 23. Menneisyyden salaisuudet. On kiehtovaa ajatella, kuinka vain muutama luotettu henkilö tiesi, että frankit asuivat noissa pienissä huoneissa. Kyllä, piiloon siirtyminen 6. Heinäkuuta 1942 oli päätös, joka muutti heidän elämänsä ikuisesti. He kohtasivat käsittämättömiä haasteita, mutta he onnistuivat säilyttämään toivon ja inhimillisyyden niin pimeinä aikoina. Tarkalleen, ja heidän tarinansa korostaa perhesiteiden vahvuutta ja joustavuuden merkitystä. On hämmästyttävää, kuinka he loivat normaalin tunteen huolimatta heitä ympäröivästä jatkuvasta pelosta. Todellakin, heidän rohkeutensa ja päättäväisyytensä pysyä yhdessä tällaisissa olosuhteissa on todella inspiroivaa. Ja se toimii muistutuksena luottamuksen ja tuen tärkeydestä vaikeimmissa tilanteissa. Ehdottomasti, heidän perintönsä opettaa meille edelleen toivon ja ihmishengen voimasta. Loppujen lopuksi juuri ne tarinat muistuttavat meitä yhteisestä inhimillisyydestämme ja myötätunnon tarpeesta. Oppitunti 24. Julkisen liikenteen turvallisuus. Se on hyvä pointti julkisen liikenteen turvallisuudesta yöllä. Se on aihe, joka huolestuttaa monia ihmisiä. Kyllä, kuulen usein erilaisia mielipiteitä, ja on tärkeää ottaa huomioon ympäristö ja tietty alue. Tarkalleen ottaen jotkut kaupungit ovat melko turvallisia, kun taas toisilla voi olla suurempia riskejä, varsinkin kun on pimeää. On aina viisasta pysyä valppaana ja olla tietoinen ympäristöstäsi sijainnista riippumatta. Ehdottomasti, ja matkustaminen ystävän kanssa voi usein parantaa turvallisuutta, jos olet ulkona myöhään illalla. Kyllä, ja reittien ja aikataulujen tunteminen etukäteen voi auttaa minimoimaan mahdolliset riskit. Myös luotettavien kuljetusvaihtoehtojen, kuten hyvin arvioitujen kyytiyhteyksien, käyttäminen voi tarjota mielenrauhaa. Todellakin, tietoisuus ja varovaisuus voivat vaikuttaa merkittävästi turvallisen kotimatkan varmistamiseen.
Viime kädessä kyse on tasapainon löytämisestä mukavuuden ja henkilökohtaisen turvallisuuden välillä julkista liikennettä käytettäessä. Oppitunti 25. Unelma Karibiasta. Kun mainitset Karibian rannan, se tuo heti mieleen kuvia paratiisista ja rentoutumisesta. Olen kuullut siitä hienoja asioita. Kristallinkirkkaat vedet ja pehmeät valkoiset hiekat kuulostavat aivan taivaalliselta. Joo, ja vilkas kulttuuri ja herkullinen ruoka lisäävät vain näiden kauniiden saarten viehätystä. Voin vain kuvitella, kuinka virkistävää on nauttia auringosta ja nauttia paikallisesta keittiöstä rannalla. Tarkalleen, ja harrastus, kuten snorklaus tai sukellus, tekisi kokemuksesta vieläkin ikimuistoisemman. Ehdottomasti, vedenalaisen maailman ja sen värikkään meren elämän tutkiminen on jotain, mitä olen aina halunnut tehdä. Lisäksi paikallisten lämmin vieraanvaraisuus tekee vierailusta entistä erikoisemman ja vieraanvaraisemman. Kyllä, mielestäni se on täydellinen pakopaikka arjen hälinästä. Lopulta, loma Karibialle kuulostaa unelmalta jokaiselle, joka etsii seikkailua ja rentoutumista. Oppitunti 26. Kiireiset aikataulut. Kun otetaan huomioon, kuinka kiireinen elämämme voi olla, ymmärrän täysin vetovoiman löytää tapoja poistaa matkustaminen. Nimenomaan. Niin monien sitoumusten kanssa voi olla uuvuttavaa olla jatkuvasti liikkeellä. Kyllä, olipa kyseessä työ- tai perhevelvoitteet, pakattu aikataulu jättää usein vähän tilaa seisokkeille. Ja tekniikan avulla on hämmästyttävää, kuinka voimme muodostaa yhteyden ja tehdä yhteistyötä tarvitsematta matkustaa pitkiä matkoja. Ehdottomasti virtuaalikokoukset ja online-työpajat voivat olla yhtä tehokkaita, ellei enemmän, kuin henkilökohtaiset kokoontumiset. Lisäksi se säästää aikaa ja rahaa, jolloin voimme keskittyä siihen, mikä todella on tärkeää kiireisessä elämässämme. Kyllä, ja se avaa mahdollisuuksia ihmisille, jotka eivät ehkä ole voineet matkustaa eri syistä. Loppujen lopuksi näiden nykyaikaisten mukavuuksien omaksuminen voi auttaa meitä saavuttamaan tavoitteemme säilyttäen tasapainon elämässämme. Tarkalleen ottaen kyse on ajan ja resurssien hyödyntämisestä nykypäivän nopeatempoisessa maailmassa. Oppitunti 27. Laajentuminen ja kasvu. On kiehtovaa ajatella, kuinka nopeasti maa laajeni länteen kohti tyyntä valtamerta noina päivinä. Kyllä, tämä laajentuminen toi mukanaan mahdollisuuksia, mutta se toi mukanaan myös lukuisia haasteita. Juuri kun ihmiset etsivät uutta maata ja resursseja, he kohtasivat usein konflikteja ja vaikeita olosuhteita. Se on monimutkainen luku historiassa, jota leimaa kunnianhimo ja uusien alkujen etsiminen. Kyllä, ja pioneerit, jotka uskaltautuneet länteen, osoittivat huomattavaa rohkeutta epävarmuuden edessä. Ehdottomasti heidän päättäväisyytensä luoda uusia polkuja muokkasi kansakunnan maisemaa. Lisäksi se johti elinvoimaisten yhteisöjen kehittämiseen, jotka menestyisivät tulevina vuosina. Todellakin, mutta on tärkeää muistaa, mikä vaikutus tällä oli myös alkuperäiskansoihin. Loppujen lopuksi tarina länteen suuntautuvasta laajentumisesta on sekä edistymistä että pohdintaa yhteisestä historiastamme. Oppitunti 28. Luottamuksen rooli. Olen täysin samaa mieltä siitä, että ilman luottamusta on uskomattoman vaikeaa saavuttaa tavoitteita yhdessä. Kyllä, luottamus on jokaisen onnistuneen kumppanuuden perusta, oli se sitten henkilökohtainen tai ammatillinen. Tarkalleen, kun tiimin jäsenet tuntevat olonsa turvalliseksi toistensa aikomuksista, yhteistyö kukoistaa. Ja se edistää avointa viestintää,
joka on välttämätöntä haasteisiin vastaamiseksi ja ratkaisujen löytämiseksi. Ehdottomasti luottamuksen rakentaminen vie aikaa ja vaivaa, mutta palkkiot ovat korvaamattomia pitkällä aikavälillä. Kyllä, ja se tarkoittaa luotettavuutta ja johdonmukaisuutta toiminnassamme ansaitaksemme luottamuksen muilta. Viime kädessä luottamus luo tukevan ympäristön, jossa jokainen tuntee olevansa arvostettu ja valtuutettu osallistumaan. Lopulta kyse on suhteiden vaalimisesta, jotka kestävät haasteita ja juhlivat menestyksiä yhdessä. Tarkalleen, ja tämä yhtenäisyyden tunne ajaa meitä kohti yhteisen tavoitteidemme saavuttamista. Oppitunti 29. Pysyminen kunnossa. Kyllä, käyn kuntosalilla 2 viikossa ja mielestäni se todella auttaa minua pysymään aktiivisena ja energisenä. Se on hyvä sinulle. Mitä teet usein, kun olet siellä saadaksesi kaiken irti ajastasi? Aloitan yleensä kardioharjoituksilla sykkeen nostamiseksi, jota seuraa voimaharjoittelu lihaksen rakentamiseksi. Se kuulostaa vankalta rutiinilta. Kardion sekoittaminen voimaharjoitteluun voi todella parantaa yleistä kuntoa. Tarkalleen, ja yritän myös sisällyttää lopussa joitain joustavuusharjoituksia, kuten venyttelyä tai joogaa, liikkuvuuteni parantamiseksi. Se on hieno lähestymistapa. Joustavuus jätetään usein huomiotta, mutta se on niin tärkeää vammojen estämisessä. Ehdottomasti. Lisäksi kuntosalilla käyminen antaa minulle mahdollisuuden rentoutua ja puhdistaa mieleni kiireisen päivän jälkeen. Ymmärrän, kuinka siitä olisi hyötyä. Fyysinen aktiivisuus auttaa usein stressin lievittämisessä ja henkisen selkeyden kanssa. Loppujen lopuksi johdonmukaisen kuntosalin aikataulun ylläpitämisestä on tullut tärkeä osa elämän tyyliäni ja nautin siitä. Oppitunti 30. Kulttuurinen rikkaus. Kävin äskettäin festivaalilla, joka esitteli perinteistä musiikkia ja tanssia, mikä oli melko kiehtovaa kokea omakohtaisesti. Kuulostaa hämmästyttävältä. On jotain todella erityistä siinä, että uppoutuu erilaiseen kulttuuriin. Ehdottomasti. Esiintyjien energia ja intohimo olivat tarttuvia, mikä teki siitä unohtumattoman kokemuksen. Voin vain kuvitella, kuinka eloisa ilmapiiri on täytynyt olla kaikkien ympärillä olevien värien ja äänien kanssa. Joo, ja tanssien takana olevan historian oppiminen lisäsi uuden arvostuskerroksen taidemuotoa kohtaan. Sitä rakastan kulttuuritapahtumissa. Ne eivät vain viihdytä, vaan myös kouluttavat meitä erilaisista perinteistä. Nimenomaan. Se on kaunis tapa olla yhteydessä muihin ja juhlia erilaisia taustojamme. Loppujen lopuksi tällaiset kokemukset muistuttavat meitä ihmisen ilmaisun ja luovuuden rikkaudesta. Kyllä he rohkaisevat meitä omaksumaan ja kunnioittamaan kulttuureja, jotka tekevät maailmastamme niin ainutlaatuisen. Oppitunti 31. Hätävalmius. Olitko koskaan tilanteessa, joka oli hätätilanne? On aina hyvä tietää, mitä tehdä tällaisten tapahtumien sattuessa. Kyllä, minulla oli kerran pieni hätä, ja se opetti minulle, kuinka tärkeää on olla varautunut mihin tahansa. Ehdottomasti. Suunnitelman laatimisella voi olla valtava ero, kun asiat menevät pieleen. Olen samaa mieltä, ja perusensiavun tunteminen voi auttaa meitä reagoimaan tehokkaasti kriittisissä tilanteissa. Nimenomaan. On lohdullista tietää, että voimme mahdollisesti pelastaa ihmishenkiä olemalla tietoisia ja ennakoivia. Lisäksi rauhallisena pysyminen hätätilanteessa voi todella auttaa tekemään parempia päätöksiä. Kyllä, paniikki voi hämärtää harkintamme, joten vastausten harjoittaminen on välttämätöntä. Loppujen lopuksi valmistautuminen ei tarkoita vain hätätilanteiden käsittelyä. Se on voimaantumisen ja itsevarmuuden tuntemista. Ehdottomasti.
Se on taito, jonka kehittämiseen jokaisen tulisi ottaa aikaa oman ja muiden turvallisuuden vuoksi. Oppitunti 32. Taksihintojen tiedot. Olen pahoillani, mutta minulla ei ole tietoja tarkasta hinnasta. Tiedän kuitenkin, että se on yleensä mitattu. Se on järkevää. Mitatut hinnat ovat yleisiä monissa kaupungeissa matkojen oikeudenmukaisen hinnoittelun varmistamiseksi. Kyllä, ja on aina hyvä idea vahvistaa kuljettajan kanssa ennen matkan aloittamista yllätysten välttämiseksi. Ehdottomasti. Avoimuus on avainasemassa kuljetuskustannuksissa. Lisäksi arvioidun hinnan tunteminen etukäteen voi auttaa sinua budjetoimaan matkakustannuksesi tehokkaammin. Kyllä, ja on viisasta tarkistaa mahdolliset lisämaksut, etenkin ruuhka-aikoina. Nimenomaan. Tietoisuus antaa meille mahdollisuuden tehdä älykkäämpiä valintoja matkoilla. Loppujen lopuksi ymmärtäminen, miten taksihinnat toimivat, voi parantaa yleistä matkakokemustamme. Ehdottomasti. Kyse on valmistautumisesta ja tietoon perustuvien päätösten tekemisestä liikkeellä ollessasi.